Tässä meillä on venäläisiä härkäpapuja vuodelta 1990. 99. Okei. Okay. Ja tänään ne on lionneet yön yli. Äsken tehtiin vähän alustavaa tämmöstä. Tehtiin tähän kolme tämmöstä penkkiä. Ja nyt täällä toinen mökkihöperö etsiskelee. Etsii tätä ohjeita. Kylvötiheys on 70 itävää siementä neliömetrillä. No niin, Jetro siellä lanaa noita tommosia penkkejä, että niistä saadaan sopivan tasaisia ja leveitä, että siihen sitten istutetaan, kylvetään sitten keskelle sitten nämä härkäpavun siemenet. Mä teen tätä kylvövakoa tähän. Eli tällä laudalla se on hyvä se tehdä, sen saa niinku suoraan. Näin. Siihen kylvövakoon laitetaan siemenet. Kylvövakoon tehdään sitten reijät ja ne siemenet sitten siihen upotetaan. Siihen tehdään nyt vakoja sitten. Eli nyt me teemme niin, että 15 senttiä on se väli. Eli tuohon vihreän puoleen väliin se on aina se seuraava taipi sitten. Eli tältä puolelta. Tästä tähän on 15 senttiä, se on se väli. Ja sitten syvyys on 7 senttiä, eli täältä tuohon sininen saa upota kokonaan, niin sitten se on oikeus. Se on se syvyys, mihin sinne tein. Näin rupeamme tekemään. Meillä on hyvä tieteellinen mittaus. Nyt katsomme upotetaan vielä uudestaan tästä näin. Sininen uppaa kokonaan tuohon noin. Otamme sen seuraavan laudan, eli tästä vihreästä. No se oli kyllä aika oikeassa kohdassa. Joo, eli tuosta. Nyt tästä sininen uppoaa kokonaan multaan. Tuosta, noin. Sininen uppoaa kokonaan multaan. Noin. Sininen uppoaa kokonaan multaan. Noin. Siinä menee tommonen Jumalan poika hämähäkki. Ja siellä tyytyväinen maanviljelijä istuttaa härkäpapuja tarkan harkinnan etäisyyksille toisistaan, siis kylvää härkäpapuja, anteeksi. Tärkeänä työtoverina. Ylitarkastaja Iemo. Ylitarkastaja tutki, että vauvat ovat varmasti oikean mittaisia ja reijät syvyydeltään juuri sopivan kokoisia. Vielä nuuhkimalla tarkistetaan asian oikea laatu. Ja sitten kylväjä kylvää kuhunkin reikään siemenen. Mulla on liikaa näitä kädessä. Mulla putoilee enää. Ja kaikki reijät tulevat näin kylvetyksi. Ja sadosta odotamme massiivista, koska meillä on aika paljon näitä siemeniä. No niin, nyt on kasteltu ja vähän nyt vielä tasoitetaan tuo pinta ja sittenhän se on siinä. Katsotaan, että ne on siellä hyvin. Täällä on tämmösiä. Oho, kato. Joo.